Vatsaspuiston työt ovat nyt loppusuoralla. Taiteilijat ovat tehneet töitä otsahiessä. Joten nyt on aika laittaa juhlat käyntiin. Jee! Yeah. Mennään. Milloin Vatsaspuiston avajaiset pidetään? Ne pidetään uuden vuoden aattona. Miksi uuden vuoden aattona? No, itse asiassa se on hyvä, kun täällä on isot lasten uuden vuoden juhlat, niin tämä sopii mainiosti yhtenä ohjelmanumerona siihen. Ketkä tänne voi tulla? Tänne on tervetulleita ihan kaikki. Kaikki voi tulla tänne juhlistamaan Vatsaspuiston avajaisia. Kertokaa, millaiset juhlat täällä pidetään. Vähän puheita ja sitten pikkasen tulishow ja vähän laulujakin. Onko täällä kenties jotain tarjoilua? Nyt ei ole tarjoilua, että jos haluaa, niin voi vaikka ottaa omat makkarat mukaan, mutta ei tarjoilla, kun me odotetaan, että tänne tulee ihan valtavasti väkeä. Niin tarjoilu on se hieno tunnelma ja tämä uusi Vatsaspuisto. Ketkä tulevat tänne esiintymään? Taiteilijat tulee itse kertoa taas tästä patsasta ja sitten tulee semmoinen mambo jumbo pian kuoro ja sitten sirkusopiskelijoita. Saako täällä alkaa leikkimään heti avajaisten jälkeen? Ihan välittömästi. Se oikeastaan käsky, että heti kun avajaiset on saatu maaliin, niin lasten on pakko leikkiä. Miltä muuten teidän mielestä tämä patsaspuisto näyttää? Tämä näyttää aivan ihanalta. Houkuttaako se teitä leikkimään? Kyllä, mä oikein niin kuin odotan, että pääsen tänne itsekin möyrimään noihin putkiin ja tuomaan omat lapset leikkimään. Näyttää todella hyvältä. Aiotteko te käydä täällä edes silloin tällöin? Aivan varmasti tulee käymään enemmän kuin silloin tällöin. Luuletteko, että tästä tulee suosittu paikka? Kyllä mä uskon. Koko tämä seikkailupuisto on Turun ehdoton lapsiperheiden vetonaula ja tämä on oikein kruununjalokivi tälle. Tulee varmasti. Kiitos haastattelusta. Ai niin. Mikä tulee Vatsaspuiston nimeksi? Se on vielä salaisuus. Ihan niin kuin tiedetään.